Meillä on täällä tämmöinen kartoitusprojekti yhdessä Turun yliopiston, Lounaistiedon ja turkulaisten lukioiden kesken. Eli me kartoitetaan Tansaniaa ja Kenian tämmöisiä erilaisia alueita. Tansaniassa meillä on tämmöinen hyvin maaseutuvaltainen alue, jossa ongelmana on se, että siellä tyttöjä vedään ympärileikattavaksi. Et riski on jopa 40% yhden tytön kohdalla joutuu ympärileikattavaksi vasten tahtoa. Ja sitten taas Somaliassa me kartoitetaan kaupunkialueita. Ja nämä kartoitukset on erittäin tarpeellisia sen takia, että avustustyöntekijät ja muut järjestöt pystyy käyttämään näitä meidän piirtämiä karttoja myöhemmin hyväksi ja löytää sitten avun tarvitsejien luo. Mä merkitsen karttaan tuosta satelliittikuvasta, että missä siellä on rakennuksia. Siellä on jo merkitty meille valmiiksi nuo tiet tästä kartasta. Mun mielestä on ihan järkyttävän kiva ja se saa yleensä ihmisiä just innostumaan. Niin kuin mutkin sai ekan kerran jälkeen innostui niin kuin kotonakin jatkaa tätä ja kartoittaa. Ja kun siinä on vielä se suurempi niin kuin tarkoitus, niin kuin, että me oikeasti autetaan jotain tuolla Afrikassa, niin kuin se saa todellakin motivoitumaan. Täällä on mukana yliopiston tutoreita, jotka opastavat ja auttavat lukiolaisia tekemään asiaa ihan oikein. Ei tarvitse pelätä, jos piirretään jotain väärin, että sitten vielä editoidaan ja validoidaan, minkä jälkeen tämä tieto pääsee ihan erilaisiin järjestöihin käyttöön, ihan oikein käyttöön. No, lukiolaisten kanssa työskentely, tämä on ollut tämän muutaman tunnin aikana ihan todella hienoa. En mä nyt voi sanoa, että olisin positiivisesti mitenkään yllättynyt. Kyllä mä odotinkin, että lukiolaiset on ihan täysillä tässä mukana. Ja tällä kertaa me saadaan 3 tunnissa 60 ihmistä samaan aikaan tekemään, niin siinä on jo 120 työtuntia, mikä on ihan valtavasti verrattuna siihen, että mä itse kotona iltaisin teen yksinään tämmöistä 3 tuntia, missä saan huomattavasti vähemmän aikaa, mitä tämmöisellä porukalla saadaan. Yliopistoyhteistyö ja lukioyhteistyö, ne on niin valtavia ympäri Suomen ja aika vähän on kuitenkin semmoista yhteistä tekemistä. Ja mun mielestä on tosi tärkeää, että sitten myöskin lukiolaisille tulee hiukan selkeämmäksi, että mistä yliopistossa on kyse. Ja sitten kun ehkä näkee ja kuulee ihan meidän opiskelijoidenkin juttuja siitä, että millaista se on, niin se hiukan ehkä saattaa selkiyttää jotain omia tulevaisuuden ajatuksia ja sun muuta. Ja ihan ehdottoman tärkeää mun mielestä ja olisi hienoa, jos sitä lähtisi leviämään vähän kauemmaskin vielä täältä Turusta. Ennen tätä koko juttu mä en edes tiennyt, että tämmöistä asiaa on Afrikassa, niin mun mielestä mielenkiintoisin se, että mä tiedän näistä asioista nyt entistä enemmän ja että mä pystyn vaikuttamaan tähän, se on niinku loistavaa. Mun mielestä tämmöistä työtä pitäisi tehdä koulussa enemmänkin kuin pelkästään tällä kerran vuodessa. Mä olen kartoittanut itse Tansaniaa ja sitten osa ryhmästä on tuolta Somaliasta kartoittanut. Mä olen tässä nyt keskittynyt tämmöiseen pieneen kyläalueeseen. Sitten löytyy yllättävän paljonkin itse asiassa näitä rakennuksia, vaikka ollaan kumminkin aika tämmöisessä harva-asutusvaltiossa. Tämä on huomattavasti niin mielenkiintoisempaa kuin se puhtaasta kirjasta pänttääminen, niin sekin on. Ja sitten jos tekee niin kuin monipuolisesti erityyppisistä valtioista esimerkiksi ja niin kuin eri paikoista, niin kuin siinä huomaa sitä ympäristöä, millä tavalla asutus keskittyy ja sellaisia asioita, että se niin kuin konkretisoituu se, mitä opitaan oppikirjoista. Niin tässä kun tekee tätä ja sitten samalla kun tehdään sitä oppimistyötä, niin sitten tehdään kumminkin tosi tärkeää työtä ja autetaan niitä ihmisiä, jotka on avun tarpeessa. No, tämä Mapathon on semmoinen työmuoto, mikä kiinnostaa nyt sen verran paljon meitä, että mä toivoisin, että tästä tulisi tämmöinen vähintäänkin vuosittainen tapa, jopa pari kertaa vuodessa, riippuen vähän siitä, että minkälaisia kartoitushaasteita tulee vastaan. Mutta että meillähän on yliopistolla käynnissä vahva yhteistyö esimerkiksi Tansaniassa liittyen kehitysyhteistyöhön ja opiskeluun ja tutkimukseen. Ja tämä linkittää myös meillä tähän yhteistyöhön liittyviä mahdollisuuksia. Me halutaan myös mahdollisesti tuoda tähän mukaan sitten tansanialaisia yliopisto-opiskelijoita. Tätähän voidaan käyttää ihan valtakunnallisesti luonnontieteiden ja tekniikan opetuksen yhtenä hyvin konkreettisena esimerkkinä. Ja mikä hienoa tässä on sitten vielä opiskelijalle se elämys siitä, että voi tehdä jotain sellaista, millä on vaikutus yhteiskuntaan. Mä jotenkin aina tykkään ajatella, että jos päivä voi olla pikkusen parempi kuin se normaalisti on, niin tästä tulee yleensä sellainen fiilis.